että tässä oli se auto. Ja se mahtuu semmoisen laatikkoon. Pakataan sen ensin laatikkoon. Tässä se laatikkossa yksi puoli tai seinälaatikko on tässä. Ja koska se on perspektiivissä, niin tämä on pidempi kuin tämä reuna. Että se vähän menee siihen perspektiiviin. Sitten tästä se menee noin taas. Ja sitten siellä on vielä katto. Noin. Semmoisen laatikon. Mutta se on yksi Maire, joku niin. haluaa kysyä sinulta jotain Niin. etäpäällä olevista. Ne on nostanut käden pystyyn. Kysy. En tiedä, kuka haluaa kysyä. Kato, jollain on käsitystä. Niin, se voi olla, että se on vahingossa, voi olla meni. Aha, okei. Okay. Mm-hmm. Se oli siinä Ekkon kuvassa oli se käsi. Ei minulla ole kysyttävää nyt. Joo. Luokassa olevat ihmiset kyllä osaavat varmaan pitää häntä. Sitten on niin kuin voi ajatella niinkin, että siellä on kaksi laatikkoa. Eikä minulla ollut kysyttävää. Minä nyt klikkasin tämän, että minä sanon, että minulla ei ollut kysyttävää, enkä ole koskenut koko tähän, en tiedä. Joo, se meni vahingossa. Nyt mulle meni vahingossa käsi pystyyn. Niin se toinen osa mahtuu pienempään laatikkoon. Että se auttaa meidät niin kuin asettamaan sen oikein. Sitten on pyörät tässä, tämä pyörä ja sitten on tämä pyörä. Ja tämä on isompi kuin tämä, koska ne ovat perspektiivissä. Tämä pyörä on pienempi kuin tämä ja kapeampi kuin tämä. Ja sitten seuraava pyörä, se on siellä, me emme näe sitä. Kaikki muut on sitten helppoa. Noin. Mennään sen uudestaan piirtämään. Vai ei ole aikaa varmaan? Uudestaan. Et teemme nyt niin, että minä sen samalla tavalla vaan väritän. Esimerkiksi teette semmoisen piirustuksen. Ja minä kiinnitän, tässä oli jo valmiiksi, minä ajattelin, että piirrän sen uudestaan, mutta tuntuu, että ei. Kiinnitän tämän. Ne sopivat myös kortiksi semmoiset piirustukset. Tai sitten jonnekin kadulle voi laittaa myös sen tyyppisen auton. Se on tietysti tyylitelty auto, se ei ole sen ajan auto. Se on vähän niin kuin tyylitelty sen ajan auto semmoiseksi mukavaksi. Jos te haluatte juuri sen ajan autoa, niin niitä löytyy, jos te otatte vanhoja autoja ja valitsette siellä netistä, niin valitsette sieltä joku sopiva. Ja me aloitetaan samalla tavalla, että me ensin maalataan. No, otan myös kahvia, taas kahvia. Ja se kahvi saa olla semmoinen vähän laimeampi, ei vahva kahvi. Siinä ei ole valkoisia elementtejä ollenkaan, niin me voimme käyttää sitä tai täyttää sitä ihan hyvin kaikki. Siinä on vain pyörässä vähän näyttää olevan valkoista. Tämä pyörä on tumma. Laveerataan sen kokonaan.
kahvilla. Miten silmä silti? Tuossa näyttää olevan punaista. Muistakaa, te ette voikaan mikrofoni, joo. Silloin kun joku puhuu, niin heti se hyppää pois ja enää ei ota videota, ei tallenna videoita. Niin jos te haluatte, että se säilyy ja minä sitten laitan sen jonnekin sen videon, niin nyt pitäisi luokassa olla hiljaa. Anteeksi vaan, mutta se on vaan totuus. Jos haluatte kysyä, niin kysykää, mutta sanokaa sitten, että nyt vihreällä lisään sisäosia. No, se on vähän liian kirkas. Otan tummempaa. Tummenan sen vihreän, vaikka sinisellä. Mutta ei haittaa, että sinne tuli vähän vihreää. Me nyt laitetaan päälle. Noin. Ja jätän kuitenkin siellä vaaleakin. Muuten se tulee liian. Me voimme aina tummentaa sen, jos haluamme. Samalla värillä laitan se istuin. Nämä kupari tai messinki, en tiedä mikä se metalli siinä on. Että sehän tulee, kahvi jo näyttää sitä hyvin. Meillä ei tarvitse hirveästi mitään muuttaakaan. Ja nyt taas otetaan vihreä. Kirkas, nyt sopii kirkaskin vihreä. Laitetaan tänne. Ja taas vedellä vähän sitä levitetään niin, että siinä tulee semmoisia läikkiä. Se sama väri sopii ihan hyvin tännekin. Taas vielä vähän vihreämpää. Siihen laitetaan enemmän vihreää. Ja tänne myös. Siihen tulee tumma, mutta minä nyt laitan vihreä hetkeksi. Nyt otan sinistä, tummenan niitä paikkoja, mihin kuuluu syvä varjo. No vaikka tänne. Noin. Sitten tänne. Sitten nämä osiot tässä ne ovat. Ja niin kuin huomaatte, mulla on vain jotakin sinne. Minä en laittanut ihan kaikkea elementtejä, mitä siellä autossa löytyy. Minä tein omalla tavalla. Se on niin kuin se teema. Jotakin viivoja, jotka muistuttavat, mitä mun mielestä siellä voi olla. Että jokainen tietysti päättää itse, miten tarkaksi se tekee sen, mutta on mahdollisuus noikin tehdä. Sitten laitetaan vielä tänne ja tänne. Ja tummat osiot vielä tänne. Tänne. Tämä on jo vaalentunut. Me voimme lisätä nyt. Näyttää samalla, että siinä on semmoisia kuvioita. Ilmeisesti nahkapenkki. Tässä myös on tummaa. Heti kun tulee tummaa, niin se alkaa eri tavalla näyttämään.
Ja tässä on jo vaalentunut niin pahasti, että pitäisi käydä läpi. Mutta koska se on täsmennysvaihe, niin saatte oikein rennosti maalata. Siinä pyörän takana on joku myös moottoriosio. Me laitetaan sen myös tummaksi. Ja tähän tummaa. Ja tähän myös tummaa. Näytetään, että se on semmoinen. Ja pyörässä on, koska se on vastavalossa, niin nämä osiot on tummat. Sisäpyörän osio on siellä tumma ja sitten se renkas on tumma. Taas myös tänne laitetaan tummaa ja sinne laitetaan viivan tumman ja renkas. Ja siinäkin on sisäosiot ovat tummat. Tänne voi laittaa väliin tumman ja tässä joku myös, en tiedä mikä se on, mutta saa olla myös tumma. Syvennykset, se ei ole vielä viimeistely, se on vielä täsmennys. Että vielä aika vapaasti voi laittaa sitä. Tänne tulee tumma, koska siellä penkkien välistä on vahva varjo. Niin heti kun se sisäosa alkaa olemaan tumma, niin se myös kertoo paljon jo auton muodosta. Sitten tässä on joku semmoinen jännä elementti, minä en piirtänyt sitä. No tähän laitetaan myös semmoisen tumman, en tiedä mikä se on. Sitten on joku semmoinen jännä noi. Se voi olla semmoinen joku, en tiedä mitä se on. Ja siinä on joku myös mukava. Ja tämä oli myös tummempi, tämä tässä. Mutta me jätetään niitä raitojen väliin jätetään vähän vaalea. Tässä on myös tumma. Siis nyt pitäisi olla tosi tarkka niihin tummien ja vaaleiden kohtien kanssa. Sitten siinä on semmoisia pikkuelementtejä, ne törröttävät jotakin semmoista, niin lisätään ne. Tässä vaiheessa se on ihan hyvä. Näyttää, että siellä on jotakin tapahtuu tärkeää. Noin. Laitetaan vielä tännekin tummaa. Nyt otan oranssia. Ja oranssilla värillä vähän terästän niitä metalliosioita.
Se saa olla nyt tässä vaiheessa aika kirkaskin. Me voimme aina niitä myöhemmin tummentaa. Tässä on sitä tässä. Ja siinäkin on joku pieni elementti. Nyt otetaan taas kuulokynä. Kuulokynällä. Onko se musta? Tarkistan. Joo, on. Musta kynä, se on tarpeeksi kuiva. Me vahvistetaan. Aloitan siitä, koska siinä on kuiva paikka, niin ei tarvitse pelätä, että se menee. Vahvistetaan ja tummennetaan ja noin. Sitten vielä lisään siihen sitä metalliväriä. Ja renkaat myös voi kaksoisviivalla vahvistaa, että se antaa semmoista ilmaavuutta. Tänne lisätään. Ja tänne. Ja se joku moottoriteema, pikkusen sitä myös siellä kiemuroita voi lisätä. Laseraan. Sen voi tietysti värilläkin tehdä, mutta voi kuulokynällä. Laseraan sen niin, että nämä vaaleat osiot vähän tummenevat, että se kokonaisuudessa on tummempi tämä. Noin. Ja kaksoisviivalla vähän. Ja kuulokynällä pikkusen tummennetaan se oranssi, että se sammuu. Siellä missä on varjo, taas laitetaan. Kaksoisviivalla lisätään niitä semmoisia mitä metallissa aina tapahtuu, kaikenlaisia, ei nauloja, mitä ne ovatkaan. Noin. Mennään nyt tähän. Ja taas pisteitä. Näytetään, että se on käsin tehty metalli. Oranssi tummennetaan, mutta jätetään pieniä pilkahtuksia, oranssipilkahtuksia. Nyt mennään käsittelemään sitä penkkiä. Näytetään, että siellä on nahka. Taas tummennetaan se oranssi, mutta se pilkahtaa sieltä.
Aha, nyt se meni leviämään. Teemme tästä joku semmoinen putki. Noin. Tämä saa olla vieläkin tummempi, että minä otan se musta tussi ja tussilla ja katsotaan, tännekin voisi tussilla vielä tummaa laittaa ja tännekin tämäkin ei ole tarpeeksi tumma. Moi, hyvin meni. Se on jo viimeistely. No se on jo melkein valmis. Tän vielä varjo auton alle. Ja vielä puhtaalla vedellä käyn läpi joitakin paikkoja, mitä minä haluan yhdistää. No, siinä meni hyvin, ei tarvitse mitään. Siinä voisi olla pikkusen. Noin. Auto on valmis. Ai, vielä ei ole. Vielä ei ole. Vielä on tämä tässä. Siinä pitäisi olla myös sitä okraa tai kahvia. Ja tänne laitan okraa vielä ympäri. Se tekee hyvää. Joo, nyt on valmis.